Parasta yhteistyössä VAMKin kanssa on ollut se, että ensinnäkin että se on lähellä. Ja siis toiseksi niin VAMKin koulutus tietotekniikan puolella on ollut suhteellisen suurta ja se on saavuttanut tietyllä tavalla kriittisen massan, jossa me ollaan hyvin pystytty palkkaamaan osaajia VAMKin puolelta. Itse asiassa yli 60 Vapisen työntekijöistä on palkattu juurikin tältä yksittäiseltä tietotekniikan osastolta. Jos ajattelee, että Suomessa on kymmeniä ammattikorkeakouluja ja yliopistoja ja me pelkästään yhdeltä osastolta ollaan palkattu yli 60, niin kuvaa sitä, että kuinka tärkeää ja hyvä se yhteistyö siinä on ollut. Vaasan ammattikorkeakoulun merkitys alueelle on todella suuri. Jos ensinnäkin ajatellaan tämän Vaasaa yksittäin, niin Vaasan vientitase on yli 2 miljardia positiivinen. Eli tämä alue tuo rahaa ja aikaansaa vientiä koko valtakunnallisesti ajateltuna hyvin merkittävissä määrin. Ja nyt jos ajattelee siinä, mikä on suurin trendi tällä hetkellä menossa, niin se on digitaalisuuden lisääntyminen ja tietyntyyppinen digitaalinen vallankumous. Niin tässä mielessä tietotekniikan koulutus Vaasassa on äärettömän merkityksellistä ihan valtakunnallisellakin tasolla. No se yhteistyö on ollut niin kuin pitkäaikaista ja määrätietoista ja monipuolista ja laajaa meidän kannalta. Vapisehän on ollut 20 vuotta meidän niin kuin tärkein opiskelijarekrytoija. Ja se on toiminut hienosti, koska siellä ne avainhenkilöt Vapisella on meidän aikaisempia opiskelijoita ja ne on kehittynyt sitten urallaan 20 vuotta, niin siinä on vaihdettu tietoa suuntaan toiseen. Me ollaan myöskin aika syvällä niin kuin näiden Vapisen tuotteisiin, että mitä siellä yritetään soveltaa niitä esimerkiksi Teknopotnialla, että kun siellä meillä on tämmöistä infraa, vaikkapa teollisuusrobotteja, niin sitten me kytketään niitä kiinni esimerkiksi tänne Vapisen IoT-tikettiin. Ja opiskelijat pääsee niin kuin tämmöisen high-techin kanssa tekemisiin jo opintojen aikana. Sitten on tietysti tietotekniikan kehittäminen ja kehittyminen näillä verkostoituneesti, eli tehdään yhdessä. Eri osapuolilla on eri roolit. Korkeakoululla ja ammattikorkeakoululla ja näillä eri laboratorioilla on suuri merkitys sillä, että ne pystyvät kokoamaan tämmöistä pysyvää osaamista. Esimerkiksi EMC-laboratorio on tästä esimerkki, jolla on vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen merkitys. Elektroniikka lisääntyy ympärillä ja EMC:tä tarvitaan. Se on elektroniikkaan liittyen, mutta myöskin tällä ohjelmistoalalla on samantyyppisiä pysyviä elementtejä, joita on hyvä vaalia juurikin tällä koululla. Vapisehan on tämmöinen niin kuin tietotekniikan suuryritys tällä hetkellä. Ja meihin verrattuna 10-kertaiset resurssit. Niin me ollaan niin kuin, monta kertaa me ollaan antajana, meiltä tulee loistavia opiskelijoita, mutta myöskin me ollaan niin kuin oppijoina siinä, että teollisuudesta tulee niin kuin ideoita, mitä siellä tekniikan aallonharjalla, mitä siellä tehdään ja me sovelletaan sitten siinä määrin niitä tuonne opetuskäytäntöön, kun pystytään. Tässä meillä on ollut myös opettajavaihtoa, että opettajia on ollut meidän tiloissa ikään kuin vierihoidossa ja meillähän on käytössä tämmöinen 70-20-10 malli, missä 70% osaamisesta tulee tekemällä, 20% oppimalla muilta ja 10% vain koulutuksesta. Siinä on myöskin opettajayhteistyötä ollut meillä. Kyllä ne motivoi. Mä näen sen niin kuin ensimmäisenä, että ne motivoi nuoria. Meillä aloitetaan yritysyhteistyö niin kuin ensimmäisen vuosikurssin opiskelijoista. Syksyllä kun ne tulee, ne tekee pieniä softaprojekteja. Ja myöskin yritykset kokee sen hyödylliseksi, koska 70 opiskelijaa tekee saman harjoitustyön, niin siellä tulee helmiä joka vuosi. Ja tämä harjoitusyhteistyö on tosiaan ollut suurta meillä, että hyvin paljon tulee ihan harjoittelijoita opiskelujen aikaan niin kuin aikana. Kesäisin ja sitten myöskin loma-aikoina muutenkin. Paljon tehty, mutta varmaan paljon enemmänkin voidaan tehdä vielä yhdessä. Että nyt Vapisella on tällaisia niin kuin omalla alallaan kärkituotteita, niin niiden niin kuin, vaikka testauksessa opiskelijat voisivat olla paremmin mukana tai mitä siellä tuleekaan. Että niin kuin, me päästään niiden niin kuin keihäänkärkituotteiden kanssa tekemisiin, niin se motivoi opiskelijoita.